No hei! Tällä videolla ajattelin kertoa teille tutkimusprojektistani, jonka nimi on Vaikeita suhteita, tunteiden lukeminen kokeellisessa yhdysvaltalaisessa nykyrunoudessa. Tätä projektia on rahoittanut viimeisen 2 vuoden ajan Koneen säätiö, ja rahoitus päättyy tässä kuussa, joten ajattelin tässä kerrata, mitä olen viime aikoina tehnyt. No, tässä projektissa mä olen kiinnostunut siitä, millaisia tunnesuhteita runotekstit tarjoavat lukijoilleen ja miten runous laittaa tunteet liikkeelle. Kyse on siitä, mitkä ominaisuudet teksteissä saattaisivat vaikuttaa tunteiden lukemiseen. No, perinteisesti kirjallisuuden tutkimuksessa on puhuttu paljon esimerkiksi samaistumisesta, siitä, että lukija jollain tapaa identifioituu esimerkiksi romaanin päähenkilöön tai runon puhujaan. Mutta kuitenkin on paljon tekstejä, esimerkiksi juuri nykyrunoutta, joka ei välttämättä toimi näin selkeästi. Yhtenäistä puhujaa ei ehkä ole, tai samaistumista voi vaikeuttaa jokin tekstin ominaisuus, kuten vaikutelma siitä, että runon puhuja on epäaito, teennäinen tai muuten epäjohdonmukainen. Joissakin runoissa saatetaan käyttää vaikkapa internetistä kerättyä tekstimateriaalia osana runoa, tai teksti saattaa muuten olla hyvin hajanaista. Ja tässä tutkimuksessani kysyn, millaista tunteiden lukemista tällainen runous oikeastaan vaatii. Mitä ovat ne asennot, joita tällainen runous tarjoaa? Mitä se voi kertoa meille tunteista ja suhteistamme runoihin ja teksteihin? No, käytännössä olen tässä projektissa kirjoittanut artikkeleita, jotka käsittelevät usein yhtä runoilijaa, ja heidän mukanaan projektin peruskehykseen tulee mukaan muita näkökulmia. Esimerkiksi kirjoittaessani Trisha Lone esikoisteoksesta The Complete Purge, joka ilmestyi vuonna 2013, pohdin sitä, miten Lone-teos on yhtäältä kirjoitettu lukijalle, joka on selvästi kokenut kokeellisen nykyrunoinen lukija, mutta toisaalta sitten teoksen tunnustukselliset piirteet vaativat myös lukemista, jossa asettaudutaan jollain tapaa alttiiksi tietynlaiselle haavoittuvuudelle, sille, että päästetään irti osasta siitä kriittisestä etäisyydestä, joita tällaisilla lukijoilla usein on. Teos pelaa siis tunteiden kautta valta-asetelmilla. Näitä asioita voi päätellä tekstin sisältä lukemalla sen ominaisuuksia ja tarjoamia asentoja tiettyjen teoriakehysten kautta. Ja tästä kirjoittamani artikkeli ilmestyy myöhemmin eräässä tieteellisessä aikakauslehdessä, jonka nimi on Journal of Modern Literature. Ja toisena esimerkkinä voisin mainita vasta viime viikolla ilmestyneen artikkelini Bernadette Meyerin Studying Hunger Journals-teoksesta. Se ilmestyi tässä kirjassa, jonka nimi on Movement and Change in Literature, Language and Society. Ja tämä kirja on siis valikoima artikkeleita, joissa tarkastellaan liikettä ja muutosta, aikaa ja paikkaa monelta eri kannalta. Monitieteisesti kirjallisuuden tutkimuksen, kielen tutkimuksen, kielitieteen, käännöstieteen ja kulttuurin tutkimuksen kannalta. No, omassa artikkelissani keskityn Bernadette Meyerin tapaan käsitellä mielen liikkeitä siten, että runoteos toimii eräänlaisena mindfulness-projektina, jossa kyse on siitä, kuinka oma minä rakentuu mielen liikkeissä eikä niinkään yhtenevänä kokonaisuutena. Ja mindfulness on myös eräänlainen vihje lukijalle lukemisen asennosta. Lukijan asema on neutraalin tarkkailijan asento, josta tehdä havaintoja. Ja sekä Trisha Lone että Bernadette Meyerin kohdalla olen pohtinut myös runouden sisäisiä rajanvetoja, koska perinteen mukaisestihan yhdysvaltalaisessa runouden historiankirjoituksessa on tavattu herkästi vetää rajoja perinteisen ja kokeilevan runouden välillä. Ja näihin rajoihin liitetään usein myös muita rajoitteita, kuten se, että ajatellaan, että perinteinen on henkilökohtaista ja tunnepitoista, ja sitten toisaalta on avantgarde tai kokeilevampi kirjoittaminen, joka on sitten taas älyllistä ja monimuotoisempaa kuin tämä yksinkertaisena pidetty perinteinen tunnustuksellinen runous. Mutta kuitenkin viimeaikainen runous myös haastaa käsityksiä siitä, mitä tarkoittaa kirjoittaa henkilökohtaisesti runoudessa. No, nämä 2 artikkelia Trisha Lonesta ja Bernadette Meyerista ovat esimerkkejä siitä, mitä olen tehnyt, mutta projekti käsittelee myös monia muitakin runoilijoita ja muitakin artikkeleita on ilmestymässä tai tekeillä. No, parhaillaan olen vetämässä projektin ajatuksia myös yhteen artikkelissa, jossa pohdin, mitä runouden yliopistotason opetus voisi oppia tunteiden lukemisesta. Ja sitten myös yhdessä erään toisen tutkijan kanssa keräämme empiiristä dataa toiseen artikkeliin. Näistä lisää sitten myöhemmin, kun nämä artikkelit joskus ilmestyvät.
Mutta mä laitan nyt tähän videon alapuolelle tänne YouTubeen linkkejä pariin tekstiesimerkkiin Trisha Lowelta ja Bernadette Myerilta. Englanninkielisiä esimerkkejä. Ja voit halutessasi lukea itse ja miettiä, miten tunteiden lukeminen oikeastaan toimii. Mitä tunteita koet? Millaisia tunteita ajattelet tekstin puhujan kokevan? Koetko, että teksti pyrkii vaikuttamaan tunteisiisi? Liittyvätkö kokemasi tunteet tekstin sisältöön vai lukemistilanteeseen? Ja voit myös jättää kommentin tähän videoon ja kertoa, mitä ajattelit.